Varsinais-Suomen vaalipiirin Vihreän liiton eduskuntavaaliehdokkaiden esittely jatkuu. Vuorossa on Jukka Vornanen, minä olen Kimmo Vilska ja studiossa on myös Ville Niinistö. Tervetuloa. Moi Kimmo. Moi Ville. Moi Jukka. Jukka Vornanen, sä oot historioitsija. Onko menneiden tapahtumien läpikäynnissä jotain relevanttia tämän päivän politiikkaan? No on itse asiassa mun mielestä paljonkin, että historian tutkiminen on ainakin mulle antanut tavallaan vapauden ajatella, että asiat on jatkuvasti muutoksessa, joten kyllä me voidaan näitä tämän päivän asioitakin muuttaa. Että se on tavallaan niin kuin vapaasti meidän itsemme päätettävissä, ei ole mitään sellaisia itsestäänselvyyksiä, että näin nyt on aina ollut. Olet kirjoittanut kasvissyönnin historiasta. Oletko itse kasvissyöjä? Joo, kyllä mä oon 6 vuotta ollut kasvissyöjä. Ja onko tässä näkemyksessä joitakin elintarvike- maatalouspoliittisia aspekteja sun kannalta? No kyllä mä oon sitä mieltä, että Suomessa pitäisi sillään maltillisesti ruveta tukemaan entistä kasvispitoisemman ruoan kuluttamista. Et en nyt ole kieltämässä lihan syöntiä enkä näin, mutta että tuettaisiin Suomessa kasviproteiinin viljelyä ja niin kuin autettaisiin myös julkisilla hankinnoilla ja muilla sitä, että kasvisruokaa kulutettaisiin enemmän. Onko tällä enemmän kuin kasvissyöjä ideologian kannalta merkitystä, onko sillä muita yhteiskunnallisia puolia? No mun mielestä sillä on erityisesti globaali merkitys tänä päivänä, että ilmastonmuutoksen näkökulmastakin niin lihantuotanto on yksi keskeinen ilmastopäästöjen aiheuttaja ja sen takia olisi tärkeää, että kasvisten kulutusta lisättäisiin. Mutta eikö tällaisella vähähiilisellä kasvisruokatuotannolla niin me voidaan saada myös erikoistuotteita, joilla on niin vientinäkymiä ja meidän maatalous pärjää, että tämä on myös niin selviytymisstrategia? Kyllä. Et siis tällä hetkellä esimerkiksi hirvittävästi tuodaan soijaa Suomeen, sitä voitaisiin korvata kotimaisella härkäpavulla ja näin edelleen. Mutta soijaa kyllä myös tuodaan Suomeen tofun valmistamista varten. No se on ihan totta, mutta siitä menee vissiin joku 90% karjalle tällä hetkellä. Että. Kotimainen proteiini olisi tärkeää. Kyllä. No sulla myös on koulutuskysymykset tärkeitä sitten laajemminkin käsittääkseni. Joo, mä oon tehnyt aikaisemmin tuolla yliopistopuolella varsinkin tämmöistä niin opiskelijoiden edunvalvontaa ja sitten nykyisin kunnallisissa luottamustoimissa myös tietysti muut, että kyllä se koulutus on tavallaan se Suomen vahvuus ja siitä meidän on jatkossakin pidettävä kiinni. Ja suomalainen koulutusjärjestelmä, niin se on maailman kuulu jollakin tavalla. Onko parantamisen varaa vai mistä kenkä puristaa, kun sitä korostetaan nyt? No totta kai koko ajan tarvitaan silleen sitä päivittämistä. Mä sanoisin ehkä, että se mitä mä itse haluan pitää esillä on nimenomaan se, että me uskotaan meidän vahvuuksiin, että me ei tarvitse lähteä esimerkiksi lukukausimaksujen tai muiden sellaisten muodossa sitten ottamaan mallia muualta maailmasta. Että meidän tasa-arvoinen koulutusjärjestelmä on toiminut tosi hyvin tällaisena ja sillä tiellä kannattaa jatkaa. Eikö se on nyt ollut, sä oot ollut opiskelijaliikkeessä kanssa mukana, niin eikö se ole käytössä niin, että kaikki muut puolueet, paitsi vihreät ja myös vasemmistoliitto, niin on enemmän tai vähemmän lukukausimaksujen takana ainakin ulkomaisilla opiskelijoilla, mutta onko siinä mitään järkeä? Mä oon ymmärtänyt, että kansainväliset opiskelijat tuo Suomeen rahaa. No se on just näin, että tavallaan se mitä he tuo ihan kulutuksen ja muun kautta, niin se on loppujen lopuksi merkittävämpää kansantaloudelle kuin mitä sitten niistä muutaman 1000 euron lukukausimaksuista saataisiin. Niin, eli tavallaan tämä työperäinen maahanmuuttokin hyötyy siitä, että kansainväliset opiskelijat tuo osaavia tutkijoita ja työntekijöitä. Kyllä. No, ulottuuko tämä sun kiinnostus koulutukseen sitten nuorempiin ihmisiin, ihan peruskouluun, lukioon? Joo, ja varhaiskasvatukseen, joo, kyllä ihan ehdottomasti, että sieltä asti mä oon nyt itse joutunut tässä nyt viime vuosien aikana niitä asioita myös käsittelee Turussa päättämään päiväkotiverkkoja kouluihin liittyvistä asioista, ja kyllä siellä on ihan ehdottomasti pidettävä huolta siitä, että siellä niin kuin se kasvatus toimii sieltä alusta loppuun asti, ja että kouluilla on jatkossakin rahaa. Sen takia me vihreät ollaan nyt sitä mieltä, että valtion tasolla pitäisi nyt koulutukseen kohdistuvat leikkaukset lopettaa. No tässä sitten tulee väistämättä kysymys siitä, että miten kustannukset sitten katetaan. No, mutta meillä on siihen muitakin vaihtoehtoja tavallaan, ja mun mielestä esimerkiksi meillä menee tosi paljon rahaa koulutukseen ja terveydenhoitoon tässä maassa, niin toi terveydenhuoltopuoli on semmoinen, missä täytyisi oikeasti vähän uudistaa sitä palveluiden järjestämistä tämän sote-uudistuksen päivityksellä. Se nyt on vähän mennyt puihin nyt tällä kaudella, ja se täytyisi ehkä jollain tapaa aloittaa uusiksi tässä nyt sitten seuraavalla. Mutta siellä on parantamisen varaa sillä tavalla, että ihmiset oikeasti pääsisivät sinne oikeaan paikkaan saamaan niitä palveluita, ja siellä niinku semmoinen
Kelan ja kuntien ja valtion välinen kisailu siitä, että kenen pussiin oikein kustannukset menee, niin se loppuisi. Eikö se ole vähän semmoinen niin koulutuksessa ja terveydenhuollossa sama asia, että se muutos, mistä sä puhut, niin tavallaan se, että kouluissa mietitään nuoren oppimispolun näkökulmasta sitä, että saa sen hyvän koulutuksen siihen omaan osaamiseensa ja siihen, mitä työelämässä haluaa tehdä. Ja terveydenhuollossa sama juttu, että pidetään mieluummin ihmisten hyvinvoinnista huolta ja puututaan ajoissa, eikä vaan hoideta pahenevia ongelmia. Kyllä, nimenomaan. Ennaltaehkäisy olisi tosi tärkeää, että jos me nyt vaan leikataan entistä enemmän palveluista, niin todennäköisesti meillä on 10-20 vuoden päästä entistä suuremmat pahoinvointiongelmat sitten. No, nämä tuntuvat oikeastaan melko selkeiltä asioilta, mutta muutosvastarintaa, onko sitä kuitenkin kaikesta huolimatta? No en mä usko, että näihin asioihin liittyy, että kyllä suomalaiset arvostaa nimenomaan näitä suomalaisia peruspalveluita ja näitä tavallaan niin kuin hyvinvointivaltioelementtejä. Että mun mielestä pitää vain poliitikkojen pystyä tuomaan entistä enemmän niitä vaihtoehtoja, että me pystytään pitämään ne palvelut kyllä edelleen käynnissä ja voimassa. Että vähän turhan paljon on semmoista pelotteluilmapiiriä myös ja semmoista vaihtoehdottomuutta, että nyt joudutaan leikkaamaan. Kyllä me pystytään oikeasti tähän, kun vaan sitten etsitään rohkeasti niitä uusia tavallaan toimintamalleja. No okei, tämä kuitenkin tulee vaatimaan jonkinlaista yhteistyötä eduskunnassa muiden ryhmien kanssa, jotta näitä voi viedä eteenpäin. Onko tällaista halukkuutta sitten muualta, tai toisaalta tarvitaanko vihreitä tähän asiaan? No ihan ehdottomasti tarvitaan niin kuin haastamaankin niitä muita puolueita. Kyllä sieltä löytyy monissa puolueissa aika niin kuin jakaantuneita näkemyksiä siitä, että mitä niin kuin esimerkiksi pitäisi tehdä koulutuksen osalta tai muuta, niin se varmaan riippuu vähän henkilöistä sitten. Eikö joku kokoomus puhuu koulutuksesta, mutta sitten se tarkoittaa sitä, että nostetaan jotain huippulahjakkaita ja koulutus eriarvistuu tai sitten halutaan tuoda sinne maksuja, että korkeakoulupuolella ainakin kokoomus kaupallistaa aika voimakkaasti sitä korkeakoulujärjestelmää, mikä menee liian pitkälle. Kyllä, ja siis kyllähän tuolla niinku tavallaan sitten meistä oikealle on aika kovaa halua myöskin palveluita altistaa entistä enemmän markkinoille ja tuoda sinne tämän tyyppistä sitten, että mun mielestä... Leikata julkisen sektorin roolia tietoisesti. Niin, kyllä. Et koulutus- ja terveydenhoidon osalta niin mun mielestä on kuuluu jatkossakin olla julkisia niiden palveluita. No näet sä sun roolissa siinä, että sä haluat edistää joitakin positiivisia muutoksia tai toisaalta estää kielteisten muutosten läpivientiä? No kyllä se oikeastaan tulee aika hyvin mun vaaliteemoistakin. Mulla on hyvinvointivaltio huomennakin yksi teema, eli mä haluan säilyttää näitä hyvinvointivaltion peruspiirteitä jatkossakin. Sitten energiavallankumous nyt, eli siinä on selkeästi muutoksen tarvetta meidän energiapolitiikassa. Ja sitten tämä ruokapuoli, tulevaisuuden parempi ruoka. Että sitten oikeasti meidän ruoantuotantokin myös toimisi niin, että me 50 tai 100 vuoden päästäkin meillä oikeasti on jotain mitä syödä. Että ei tavallaan syödä tätä planeettaa meidän altamme. Joo, no kiitos Jukka Vornanen. Nyt aika tässä keskustelussa alkaa loppua. Lisää ehdokkaita muissa jaksoissa. Minä olen Kimmo Vilska ja meidän kanssamme on ollut myös Ville Niinistö.